Kuule, minä olin tilannut niin kuin tuplahuoneen tai tuplasängyn, mutta meidän huoneessa on vain yksi ainoa sänky. Mitä tämä tarkoittaa tässä hostellissa? Tämän piti olla kurati tyrä 5 tähden hostelli ja niin paskaa, niin paskaa. Minä haluan tuossa minun naiseni Zelda Zebran kanssa harrastaa vähän boom-tsibumia, tsuku, mutta eihän se onnistu, kun siellä on vain yksi ainoa sänky. No, siellä on ekstra patja siinä kaapissa. Jos avaat sen kaapin, niin sieltä löytyy yksi ekstra patja. Tyrä, se on semmonen ohut, joku vankilapatja jostakin Virosta. Minä en rupea maksaa tästä huoneesta. Minä voin lähteä Prismaan tai City Marketiin ostamaan patjan, ekstra patja ja tuoda tänne. Minä en rupea maksaa Tyrä tuplahintaa tästä huoneesta. Minä maksan vaan sen yhden tai minä perun koko tämän. Tämä on ihan täyttä paskaa. Mistä te olette saanut, että tämä olisi 5 tähden hostelli? Sinä olet varmaan itse kuule laittanut sinne nettiin. Minä perun tämän koko. Tämä on aivan täyttä paskaa, tätä koko juttu. Nyt jos herra ei rauhoitu, minä joudun kutsua tänne vartijat ihan just kohta. Kuule, Tyrä, sinä voit minun puolesta vaikka Jeesuksen tänne kutsua, mutta minä perun, kun minä 2 päivää takaisin päin tilasin tämän huoneen, mutta tämä on huijausta. Ja koko henkilökuntakin, minä haluan nyt sen direktöörin tähän paikalle, ihan just kurati nyt. Minä olen tämän hostellin omistaja ja minä pyydän, että sinun pitää nyt rauhoittua. Kurati, sinä näytät itsekin ihan paskaa pökäleltä. Minä sanon, tämä on ihan täyttä paskaa koko tämä hostelli ja sinäkin henkilökuntakin näyttää ihan paskaa pökäleltä. Tyrä,